viereen. Eikö? Otti se damagea siitä. Juu. Ja kaasuis sitä sun kanssa. Siis toisesta lähestä kulmaa. Protect the biohazard container. Second. Ah! 10 seconds to go. Montak ne. Ja ei vieläkin. Op 4, last operator standing. 5 seconds remaining. Nice. Mä menisin just sanoa, että mä en usko. Mä oon sitä nyt jonnekin päässä jotenkin. Nice. Easy enter. Nice. Ah, se oli siellä mihin mä ammuin aluperin. Fuck. Montak ne kääntyi kattoo sua, niin se kuoli. Sä näet se piipu. Näetkö sä siinä oikealla? Missä? Eiku. Ei oo. Joo, siellä, siellä. Nice. Nice. Oikeellas. Oikealla. Nice. Tiedätkö sä mikä on mun go-to? 4x7. Näin, näin. Malla. Sit oikee, molemmat on siin. Nice! No en kato, ei mikään hätä, flankis. Kyllä se rekrytti oli ihan paniikis. Mä liikuin tän oikee elittä. Ja mä ne hiilaa se yhä. Nice! Kaks, muist se. Joo. Ei ku drounaanpa. Joo joo. Tuolta nurkas makaa smoke. Sammui se sit läpi. Ei oo saitil vika. Tuolla. Mä kuulin kun se rikkoo ove. Mut se ei oo sit ovi auki varo. Mä kattelin sitä ovi aukkoa. Oikeel. Osuit varmaan siihen vai? Mä tiedän. Fuck. Mä koitan puskea jos se olisin oikeel joo, niin mä päästään täältä menee kans. Mä riko täältä. Juu. Tuolla ainakin mua ammuttiin. Just. Mä sain killassisti. Eikä mä osuin siihen seinän läpi. Onks siinä sit vielä toinen? Ei. En mä tiedä, en mä usko. Ei. Koska mä osuin seinän läpi välkkyriä, mä sain assisti. Mä drounaan vielä. Ei tossa se nelan. No, joo, ei siinä oo ketään. Siin vitu tullihuone, so kamera. Se tuli vaan se kamera. Nice, nice, nice. Huu. Mennä, mä tuun sisään. Mä tuhoan se kamera. Tuolla. Joo. Jep. Se on objektiva siis. Voitu kattaa tee flankkiä vähän. Yksi jäljellä. Ei, ei joku saitel. Joo, kapkan trappi. Voi paska. Miksi mä katten tuota? Nice. Eihän tää kattis. Onks se vielä smoke? Ei. Nice. Wow, wow, wow. Joo, Mira objektivel. Sä sait muuten vähän damagea. Nice. Nice. Toi se Mira. Se oli ainut kenet mä näin siellä objektivel. Niin. Oikeella, objektivel oikealla nice. Puolella. Ikkuna oikealla, sä sait sen haittaa mua. Koska muuten mä pystyis heittää vaan granaatisaitil.
Niin. Ja siis bandit ja oikealla puolella ikkuna.